ollaan jaloissa Jumalan puolelle, Jumala pääsee ilmestymään. Nyt vaikka Itä-Afrikassa, Pakistanissa, kun nähnyt, kun Jumala toimii valtavalla tavalla, ja sitten rukoillut ja kysynyt kysymystä, että no minkä vuoksi, miksi Jumala, sä toimit täällä näin voimallisesti, ja miksei Suomessa? Niin on sanonut kaksi vastausta. Tiedätkö, ihmiset on janovaisia, he janoaa Jumalaa, ja sitten he uskoo siihen, että Jeesus voi auttaa. Ja mä uskon, että tänään nämä molemmat elementit on täällä isossa kyrössä, eikö niin? Me janotaan Jumalan puoleen ja me uskotaan, että hän pystyy ilmestymään, hän pystyy auttamaan. Ja mun sydämen toivoisi se, että Jumala saisi tehdä jotakin tässä tilaisuudessa. Amen. Että me rukoiltaisiin, että hän pääsisi jollakin tavalla ilmestymään. Yes. Että oikeasti me saataisiin kokea jotakin hänen maailmastaan, että me janottaisiin häntä. Kaikki julistajat ja julisteen nimet ja kaikki tämmöiset on toissijaisia. Se on tärkeää, että Jumala pääsisi ilmestymään. Hän pääsisi puhumaan. Ja uskon, että se tulee tänään tapahtumaan. Ja on niin ilo olla täällä. Mulla on paita jo märkänä, kun mä tulin Alavudelta ja siellä oikein innostui kovasti, niin tuntui, kun alkoi vaan hiki virtaa vaan täällä selkää pitkiä. Ihan märkä paita päällä valmiiksi, niin nyt pitää ottaa ihan rauhassa, ettei vielä enempää rupea hikoilemaan. Mutta koen, että tänään on jotenkin erityinen päivä. Jumala on tekemässä jotakin. Mikä olo teillä on? Amen. Olette niin maisulla päivä. Mutta Jumala herättelee meitä, Jumala puhuu meille, hänellä on hyvä tahto. Ja ihan sama ajatus, mitä sanoit äsken, että sä sanoit, että sä et tiedä, kuka sinä olet. Niin kuin tarkasti, että kuka sinä olet. Ja ajattelet tätä asiaa, niin meistä on monia eri versioita. Ihmiset tekee eri versioita vaikka sun elämästä, että kuka sä oot. Riippuu, ketä sä oot tavannut, missä kohtaa elämän aikana. On eri versioita, eri ajatuksia. Meidän oma itsetunto, kaikki määrittelee sitä, ketä me ollaan. Mutta vain Jumalalla on todellinen vastaus tähän kysymykseen, että kuka sinä olet. On ihmisillä on eri versioita, mutta vain Jumalan versio on totuudellinen. Ja rukoilen tänään, että jokainen saisi kuulla tänään sen Jumalan version omasta itsestään, omasta elämästään. Että minkä takia sä elät, minkä takia sä oot tänään täällä isossa kyrössä vuonna 2023. Jumalalla on tarkoitus sinun elämällesi. Ja tämä on mun sydämen rukous. Ja mä mietin tätä aihetta, että hei, ihmisillä on eri versioita ihmisen elämästä. Niin mut tuli mieleen, kun me oltiin nuorena Etelä-Pohjanmaalla, kaveri isällä oli Skoda. Tiesittekö ne 70-luvun Skoda, ne olivat vihreitä. Siellä takana oli moottori, mä en tiedä, oliko se kaksitahtimoottori. Ainakin se näytti niin omituiselta. Ja se oli mun mielestä maailman rumin auto. Ja sitten me ajettiin sen kaverin kanssa, silloin oli ajokortti, mä olin vielä alaikäinen. Sitten se meni joskus hajalle, sitä korjattiin ja yritettiin saada työntämällä käyntiä. Mulla jäi tosi huono mielikuva Skodasta. Se mun versio, että mikä Skoda on, niin mä ajattelin, että se on maailman huonoin auto. Siihen aikaan oli sellainen vitsikin, että mitä yhteistä on Skodalla ja kylpyammeella. Tiedättekö? Kummastakaan ei kehtaa nousta ylös julkisella paikalla. Onko siellä ketään Skoda-omistaja paikan päällä? Omistaa kukaan Skoda. Täällä olisi pahoittelut. Ei väisi. Mutta miettii nyt vaikka tätä Skodaa, niin 70-luvulla se oli tosi erikoinen auto. Mun mielikuva, mun versio Skodastani perustuu siihen, mitä mä näin silloin. Mutta nyt hei, Skoda on yksi hienoimpia autoja, mitä tällä hetkellä on. Ihan parasta tekniikkaa. Nyt taas, ketkä on ajanut tällä uudella Skodalla, heillä on ihan eri versio siitä, että mikä se Skoda on. Ymmärrättekö? Niin meillä on eri näkemyksiä eri kohdalta. Ja tämä sama pätee ihmiselämään. Vaikka nyt yläasteella, niin mulla oli jälkistuntoennätys, kaikkien aikojen jälkistuntoennätys soi yläasteella, mitä kuka on rikkonut, niin mulla oli tosi paha mielikuva meidän rehtorista. Se oli tosi paha kaveri, että se aina laittoi jälkiistuntoon. Kerran jopa tuli jälkistuntolappu kotiin ja sitten äiti suuttui siitä, se soitti rehtorille, että nyt on kuule semmoinen asia, että Arto ei ollut edes koulussa tänä päivänä, kun hän sanoi jälkiistuntoon. Niin se rehtori sanoi, että on ihan sama, että jos se olisi ollut koulussa, niin se olisi ollut mukana pahanteossa, että saa mennä jälkiistuntoon mukaan. Mä ajattelin, että oli tosi paha kaveri. Sitten taas toiset kaverit, jotka oli yhtä aikaa mun koulussa, että kyllä oli niin mukava rehtori. Se oli tosi mukava rehtori. Se on heidän versionsa samasta kaverista. Ja nyt meillä on eri versioita eri asioista. Nyt vaikka, kun mä lähden Pakistaniin 18. päivä, niin kun sanotaan sana Pakistan, niin kuinka monelle tulee sellainen vähän niin kuin negatiivinen mielikuva? Se on sellainen aika erikoinen Lähi-Itä,
kiihkeitä ihmisiä, ne mellakoi siellä ja potki ja repii ristit pois katolta, siellä on paljon ongelmia. Niin se mielikuva, se versio, mitä media antaa Pakistanista, on tosi negatiivinen. Mutta sitten kun on nähnyt sen paikan päällä, niin tiedätkö, tosi sydämellisiä ihmisiä, jotka rakastaa Jumalaa. Siellä on menossa valtava herätys. Mun mielikuva Pakistanista, se on maailman paras paikka. Tällainen, tiedätkö, puujalka vitsit menee läpi siellä kaikki, ne tykkää ja nauraa. Sitten kaikki on niin rentoa, kun äänet, että miten pitäisi olla näissä uskovaisten piireissä. Niin sielläkin vaan ylistellään, niin lyödään rytmiä tuohon Kalasnikoviin. Se on niin kuin sellaista, että ajattelee, missä maailmassa me ollaan. Se on, niin, se on erikoinen kulttuuri. Mutta mun versio Pakistanista on, että hei, se on maailman paras paikka. Siellä tapahtuu ihmeitä, Jumala toimii väkevällä tavalla. Ja Raamatusta me löydetään samanlainen esimerkki Matteuksen evankeliumista. Ja siellä kysytään, että hei, kuka on Jeesus? Ja tiedätkö, tänä päivänäkin niin maailmassa on eri versioita siitä, kuka on Jeesus. Ja tämä sama ongelma löytyi täältä, täällä silloin Jeesuksen aikaa. Ja Jeesus kysyi tätä opetuslapsilta. Luetaan täältä Matteus 16 ja 13 eteenpäin. Kun Jeesus oli tullut Filippokseen, Kesarean alueelle, hän kysyi opetuslapsiltaan, kenen ihmiset sanovat ihmisen pojan olevan? He vastasivat, jotkut Johannes Kastajan, toiset Elian, toiset taas Jeremian tai jonkun muun profeetoista. Tässä tuli jo neljä eri versiota lyhyessä vastauksessa, että kuka Jeesus on. Ja sitten Raamatusta löytyy myös paljon muita versioita. Variseukset sanoivat, että se on liivaajien päämies tuo kaveri. Sitten hän kysyi heiltä, entä te, kenen te sanotte minun olevan? Simon Pietari vastasi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon, Joonaan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ajattele, ihmisillä oli eri versioita siitä, kuka Jeesus on. Hän on kansan villitsijä. Hän on joku profeetta, joka on jotenkin herännyt henkiin. Erilaisia mielikuvia. Joku piti Jeesusta tosi pahana kaverina, että se on kansan villitsijä. Se vie koko Israelin tuhon. Oli erilaisia versioita, mitkä ei ollut totuuden mukaisia. Koska vain Jumala tiesi sen todellisen version Jeesuksesta. Ja ajattele, Jumala ilmoitti sen Pietarille. Ja tänä päivänäkin isä, joka on henki, vetää meitä Jeesuksen luokse. Kuka ei voi tulla Jumalan luokse, jos se isä vedä häntä. Amen. Jumala haluaa ilmoittaa itsensä. Ja Jeesus sanoi Pietarille, että hei, sä oot siunattu, koska liha ja veri ei ole ilmoittanut tätä asiaa sinulle, vaan isä. Isä on ilmoittanut tämän asian sinulle. Isä, joka on taivaassa. Ja tämä oli ainut totuuden mukainen versio Jeesuksesta. Sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Ja ajattele tätä asiaa. Jumala haluaa ilmaista, kuka hän on meille. Jeesus tiesi, kuka hän on. Hänelle ei ollut identiteettikriisiä. Hän tiesi, että hän tulee taivaasta. Hän tiesi, mitä tehtävää varten hän oli tullut, koska hän oli Jumala. Me uskomme kolmiyhteiseen Jumalan, isä, poika ja pyhä henki. Jeesuksella ei ollut identiteettikriisiä. Hän tiesi tehtävänsä. Hän tiesi, mitä varten hän oli tullut tähän maailmaan. Mutta nyt meillä kaikilla on oma tehtävämme. Meistä löytyy erilaisia versioita. Elämän eri vaiheissa ihmiset on tehnyt sinusta aina jonkinlaisen version. Me nähdään vain pieni osa toisistamme. Ja me ei tiedetä itsekään, ketä me ollaan. Ja tiedättekö, se Jumalan versio on ainut versio, joka on totuudellinen, jonka Jumala haluaisi, että meistä jokainen saisi löytää. Ja tämän version pystyy ainoastaan Jumala ilmaisemaan meille. Ja nyt rukoile tässä kokouksessa, pyhä henki saisi toimia niin voimallisesti, että Jumala saisi ilmaista, että mikä on oikea versio sinusta. Kuka sinä olet? Ja että me saataisiin tänään tuntea Kristus sellaisena kuin hän on. Hän on voimallinen. Hän voitti synnin vallan. Hän riisui vihollisen aseista ristillä. Hänellä on rajoittamaton voima. Mikään ei ole hänelle mahdotonta.
Niin todella, uskotaanko me se, että tänään Pyhä Henki saisi kirkastaa meille, kuka on Jeesus. Amen. Ja kun Jeesus tulee suureksi meidän elämässämme, niin ongelmat tulee tosi pieneksi. Amen. Me tarvitaan kaksiosainen ilmoitus tänään Amen. Pyhältä Hengeltä. Se, että kuka on Jeesus ja se, että kuka olen minä, mikä on oikea versio minusta. Mä oon oikein tämmönen niinku maalaistollo, maalaispoika. Mulla on oikein niinku huono itsetunto. Mä oikein niinku koin sen haastavana, kun elämä eteen ja sitten tuli piste, että missä on niinku kansainvälisiä julistuspaikkoja. Niin mä oikein ajattelin, että ei, hyvänä aika, että tämmönen ralli Englantia pitäisi mennä julistamaan, kun missä on amerikkalaisia kovan luokan saarnaajia. Ja mulla oli tosi huono versio itsestäni. Mä rukoilin samalla lailla kuin Mooses, että ei, mulla on kankea kieliä, en mä oikein osaa tätä. Ja muistan, kun olin kerran uimahallissa ja Jumalalle kapin, että miksei toi sun kaikki amerikkalaista valinnut, että tää tuntuu niin vaikealta, tai anna mulle yliluonnollinen kyky, että mä puhuisin semmoista, että Oxford-englantia, se on oikein cool, mä olin sellainen cool. Anna joku tälleen läpimurto. Mä sitä rukoilin ja sitten yhtäkkiä semmoinen kaveri, joka piittoili, niin kuin sormillaan. Ne oli mykkiä, ne ei pystynyt puhumaan. Ja sitten Pyhä Henki puhuu, katso heitä, he eivät pysty puhumaan, sinulla on kieli, käytä sitä. Amen. Se ei ollut sen, joskus meidän standardit, joskus meidän versiot, niin tiedätkö, ne menee pieleen. Meillä on joku oma mielikuva, että miten asioiden pitäisi olla. Se on meidän oma versio tästä todellisuudesta, mutta sillä on mitään väliä, vain Jumalan versiolla on merkitystä. Ja kun hän on meidän kanssamme, niin kaikki on mahdollista. Eihän meidän uskomme itseemme perustu, eihän. Mä ajattelin, että se on ihan sama, että onko suomalainen, onko amerikkalainen, onko ralli-englantia vai onko Oxfordi-englantia. Jos on Pyhän Hengen voitelun, niin asia toimii. Kyse on Jumalasta. Jos Jumala tekee jotakin, niin hän tekee jotakin. Ja silloin me saadaan ikään kuin siirtyä sivuun. Mutta meidän tulisi löytää tämä Jumalan versio itsestämme. Silloin me oltaisiin niin kuin me oltaisiin iloisia siinä uskossa, joka on meillä annettu. Me saataisiin mennä eteenpäin ja iloita sitä elämästä, jonka Jumala antaa. Muistatte Daavidin. Niin Daavidin veljen mielestä Daavid oli pahan sisuinen lammaspaimen, eikö niin? Se oli Daavidin veljen versio Daavidista. Jumalan versio Daavidista oli, että hän on Goljetin kaataja, hän on Israelin kuningas ja hän on uskon sankari. Aamen. Mutta se oli Jumalan versio. Ja ajattele, kun Daavid tuli sieltä lammaspaimenesta ja hän toi eväitä veljille, niin hän oli saanut jonkinlaisen kosketuksen sitä Jumalan versiosta. Hän koki sydämestä, että Jumalalla on joku tehtävä minun elämälle. Ja kun hän saapui sotaan tantereelle ja hän kuuli, kuinka Goljat pilkkas elämän Jumalan taisteluriviä, niin hän ajatteli, että hän voi tehdä jotakin. Hän ei tiennyt, että miten, mutta hänellä oli usko. Hän ajatteli, että Jumalalla on oltava joku eri versio, että ei se näin voi mennä, että tuo vihollinen pilkkaa Israelin sotajoukon taistelurivejä ja kaikki pelkää, että jotakin on tehtävissä. Ja hän teki jotakin Jumalalle. Ja Jumala ilmestyi voimallisesti ja Daavid oli se mies, joka kaatoi Goljatin. Se oli Jumalan versio tuosta paimen pojasta. Ja kiitos Jumala, että Daavid uskalsi astua niihin askeliin. Hän oli kuullut jotakin sydämessä, että hei, veljen versio, minusta on tämmöinen aika niinku alas painava, mutta Jumalalla on joku tarkoitus minun elämälleni. Jumalan versio oli suuri Daavidin elämässä. Entäs Jeremia, profeetta Jeremia? Jeesusta verrattiin, että ehkä hän on profeetta Jeremia. Niin Jeremia sanoi täällä tällä lailla, Jeremia 1:6. Minä sanoin, voi Herra, katso, en minä kykene puhumaan, sillä minä olen nuori. Niin Herra sanoi minulle, älä sano, minä olen nuori, vaan mene, kun ne ikinä minä sinut lähetän, ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää heitä, sillä minä olen sinun kanssasi, ja pelastan sinut, sanoo Herra. Jeremian oma versio itsestään oli, että hän on liian nuori, hän on kykenemätön, mutta Jumalalla oli eri versio. Hän kutsui Jeremian kansakunnan profeetaksi, ja hän sanoi, että älä pelkää heitä, sillä minä olen sinun kanssasi.
Ja ajattele, Jumala tuntee meistä, meidät kaikki. Ei meidän tarvitse esitellä Jumalaa, että hei, mulla on näitä ongelmia, näitä asioita. Hän tietää kyllä meidän, mutta tunnetaanko me, kuka on Jumala, joka on meidän kanssamme? Kun Mooses valitteli, että mulla on vain kankea kieli ja ne osaa tätä, niin totta kai Jumala tiesi jo, kuka on Mooses. Mutta kysymys on se, että tiesikö Mooses, kuka on Jumala, joka häntä kutsuu, joka mahdollistaa asioita. Ja tänäänkin ei meidän tulisi kiinnittää katsetta itseemme, ei omiin kykyihimme, vaan Jumalaan, joka kutsuu meitä jokaista omaan asemaan. Hänellä on versio sinusta, totuudellinen versio, sen versio, minkä hän pystyy toteuttamaan. Ja tuo, meidän tulisi kuulla tuo Jumalan versio elämästä ja mennä kohti sitä. Ja silloin alkaa tapahtumaan asioita. Muistan yhdessä kokouksessa Suomessa, niin mä olin vähän väsähtynyt, se oli vähän lattee kokous. Mä ajattelin, että kukaan ei oikein innostunut, ei kuulunut yhtään aamenta ja se kokous oli mennyt ja sitten oli esirukouspalvelu. Ja sitten yhtäkkiä nyt tulikin nainen valtavalla innolla. Hän tuli, että tiedätkö, mä sain semmoisen takuvarma usko, että Jeesus parantaa mut tänään. Se tuli, käsi oli kipsissä, että mun käsi on murtunut ja mä teen freelancerin töitä, eikä mulla ole mitään turvaa eikä vakuutusta. Mulla menee kaikki työt ohi ja koen, että Jumala kutsui mut tähän työhön. Ja Jumala puhuu, että hän parantaa mut tänään. Ja sitten mä onneksi olin sen verran viisas, että mä rukoin, että tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Mutta rukoilin sillä lailla lyhyesti vaan, eikä tuntenut mitään. Ja ajattelin, että se asia tuli ja se meni. Niin se nainen soittaa seuraavana päivänä, mitä oli mahananta, että minä menin heti lääkäriin, kun minä tiesin, että minä olen parantunut. Me otettiin röntgenit ja lääkäri ihmetteli niitä kuvia, kun ei ollut kädessä minkäänlaista murtumaa. Että käsi oli täysin kunnossa ja mä pääsin tekemään sitä freelancer-työtä. Ja ajattele tätä tilannetta. Se on tätä sielun vihollisella, oli eri versio, miten tämä naisen elämä tulee menemään. Että hei, nyt se on tosi tukalassa paikassa, sulla on käsi paketissa, tästä ei tule mitään. Mutta tämä nainen ei jotenkin niin kuin suostunut hyväksymään tätä versiota, vaan hän piti kiinni siitä, että Jumala, sä kutsut mut tekemään tätä työtä. Ja hän sai kosketun pinnan siitä, että Jumala alkoi puhumaan hänen sydämelleen, että hei, minulla on uusi versio sinun elämääsi. Ja kun hän tuli sinne kokoukseen, niin hän oli saanut kuulla jo sydämessään, että hei, Jumalalla on ulospääsy tästä asiasta. Hänellä on eri versio kuin se näkyvä versio. Amen. Ja tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Halleluja! Ja hebrealaiskirja sanoo meille, että meidän tulisi mennä uskossa eteenpäin tätä elämää. Uskon luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Varmuus siitä, mikä ei näy. Eikö tämä tarkoita sitä, että se Jumalan versio, se ei ole aina nähtävissä. Mutta me mennään uskossa kohti sitä ja se tapahtuu. Se on todellisuutta. Täällä sanotaan tällä lailla, että uskon kautta me ymmärrämme, että maailmat on tehty Jumalan sanalla niin, että se, mitä nähdään, ei ole syntynyt näkyvästä. Tämä tarkoittaa sitä, että kun näkyvässä maailmassa tulee ongelma, meidän tulee palautua takaisin sinne näkymättömään maailmaan. Jumalan sanassa on valtava voima. Hän on luonut sanallaan kaiken. Hän sanoo viimeisen sanan. Hänellä on mielipide sinun asioistasi, sinun elämästäsi. Hän on kykenevä muuttamaan olosuhteita. Ja kun me rukoillaan Jumalaa, eikö me uskota, että rukous on se voima, joka liikuttaa Jumalan kättä? Jumala tekee ihmeitä yhä tänä päivänä. Hänellä on versio sinun elämästäsi ja se on paras versio. Mutta tänään älä kuuntele sielun vihollisen versiota. Se on se Goljatin versio, että huonosti tässä tulee käymään. Sinut revitään palasiksi ja syötetään koirille, että ei tule onnistumaan. Huonosti tulee käymään. Vihollinen käyttää pelkoa aseena. Painaa alas, että hei, et tule onnistumaan. Et pysty tähän. Oot liian huono. Mutta Jumala puhuu, että hei, hyvin tässä tulee käymään, eikö niin? Amen. Tässä tulee käymään tosi hyvin. Ilmestyskirjakin on tosi yksinkertainen kirja. Sen välillä on monimutkaisia asioita, mutta lopussa sanotaan yksinkertaisesti, että Jeesus on lopussa voittaja. Amen. Me tiedetään jo ennalta, että hyvin tässä tulee käymään, eikö niin? Amen. Hänellä on voitokas suunnitelma. Ja nyt kun me julistetaan evankeliumia, niin emme julisteta sitä, että ehkä Jumala pystyy sinua auttamaan, tai ehkä tässä käy hyvin. Me julistamme Jeesuksen, Kristuksen voittoa. Hän ristillä sanoi, että se on täytetty.
Hän täytti kaiken sinun puolestasi. Hän on se, joka kutsuu sinua. Sinä olet epätäydellinen ihminen. Hän on täydellinen Jumala, mutta hän on päättänyt kutsua sinut tehtävää varten. Hän on voimallinen varustamaan sinut, muuttamaan sinua, vapauttamaan sinua, antamaan sinulle kykyä, antamaan sinulle viisautta. Kyse on Jumalasta. Tunnemmeko tänään, kuka on Jeesus? Ja halleluja, se tulisi isossa kyrössä herätys, kun oikein saataisiin ilmestys siitä, kuka on Jeesus. Vaikka se kuulostaa näin yksinkertaiselta, mutta kun hänen suuruutensa tulee meidän sydämimme ilmestyksen kautta, niin sitten alkaa tapahtumaan. Jumalalla on mielipide Suomenkin asioista. Uskotteko, että Jumalallakin on oma versionsa, mitä tulee Suomessa tapahtumaan? Vihollisella on oma versio, että kaikki menee alamäkeen ja kukaan ei pelastu ja herätystä ei ole tulossa. Mutta Jumalalla on oma versionsa. Hän kykenee nostamaan Jumalan miehiä ja naisia. Hän pystyy puhaltamaan uutta elämää tähän maahan. Hän pystyy pelastamaan suomalaisia. Hän pystyy herättämään kuolleet luut henkiin. Halleluja! Ja tämä on joku, nyt oikein uskon kasvanut, kun on nähnyt Afrikassa ihmeitä. Kun on nähnyt, että soken silmä avautuu ja tämmöisiä asioita. Mutta sehän vasta suuri ihme olisi, kun Jumala herättäisi Suomen kansa oikein valtavalla voimalla. Jumalalle mikään ei ole mahdotonta. Ja tuli mieleen vaikka Tansaniassa, niin kun meillä oli siellä Crusade-tapahtuma. Ja sitten rukoiltiin siinä semmoinen ihan semmoinen yleinen rukous, että Jeesus siunaa ihmisiä. Jos joku on sairas, paranna hänet. Ja sitten ei se ollut sen kummallisempaa, mutta yhtäkkiä nainen alkoi huutamaan siinä laman etuosassa, että Asante Jesu, Asante Jesu. Sitten mä ajattelin, no mitä tuo nainen huutaa? Niin sitten se tulkki sanoi, että hän huutaa sitä, että kiitos Jeesus, hän oli sokea, nyt hän näkee. Niin ajattele tätä naista, joka tulee sanan kuuloa, jolla on niin kuin ongelma, joka yli ihmisen. Silti hän oli kuullut jotakin Jumalan maailmasta, jonkun uuden version omaan elämäänsä. Ja hän tuli uskossa sinne. Hänelle kävi hyvin. Hän sai avun. Hänen elämässään kääntyi uusi sivu. Jumala yllätti hänet täysin. Niin Jumalalle mikään ei ole mahdotonta. Haluan oikein puhua jokaiselle, joka umpikujassa, elämän haasteissa. Jumala voi kääntää näin sivuja. Näin. Hän voi antaa uusia kykyjä ja viisautta, kaikkea tarvittavaa. Ja hän todella tietää, mikä on se paras versio sinun elämääsi. Ja mä muistan, kun mä olin Ilmajoella käsi- ja taideteollisuusoppilaitoksessa. Ja sitten sinne tuli niin kuin mahdollisuudeksi valita Italia vapaan, niin kuin semmoisena toisena kielenä. Mä muistan, kun mä sitä, ei mä en koskaan Italiaa tarvitse mihinkään, halua opiskella. Silti koin, että jotenkin niin kuin se olisi tullut, että olisi kannattanut opiskella. Mä hylkäsin sen heti. Niin eikö sitten vuoden kahden päästä, niin mä voitin ilmaisen matkan Kreikkaan, tapasin tulevan vaimo, joka on italialainen. Ja sitten piti alkaa väkisten opettelemaan sitä italian kieltä. Se Jumalan versio oli erilainen kuin mitä mä itse ymmärsin. Kaikki ne Jumalan suunnitelmat, mitä hän tekee elämässä, ne kaikki käy järkeen. Sen takia meidän omat versiot ei koskaan mene kymppiin. Mutta Jumalan versio menee aina kymppiin. Hän voi tehdä niin ihmeellisiä siirtoja. Hän on se sakkipelin mestari. Ja tänään oikein rukoon, että voi että, kun Jumala saisi ottaa meidän oikein kiinni ja asettaa siihen hänen versioonsa, miten meidän tulisi elää nyt tässä ajassa, tässä hetkessä, mitä tulisi tehdä. Ja sitten alkaa voittoja tapahtumaan. Ja ei me kuljeta Kristuksen häviösaattuessa, vaan voittosaattuessa. Roomalaiskirje 4.17 sanoo, Jumala tekee kuolleet eläviksi. Ja kutsuu olemattomat ikään kuin ne olisivat. Hän on suuri Jumala. Hän kutsuu tänäänkin kuolleita luita luokseen. Hän tekee kuolleet eläväksi. Hän kutsuu olemattomat olemaan. Kyse on hänestä. Hän tekee uutta. Ei hän etsi sinussa, että hei, tässähän on niin kuin tämä Ilpo on niin hieno kaveri, että sillä on niin hieno lauluääni, että hänet minä haluan pelastaa. Että se on niin kaunis tuo Ilpon lauluääni, että tämä kaveri kannattaa kyllä pelastaa. Ei Jumala katso meitä tällä tavalla. Hän tietää, että me ollaan jokainen syntiin langenneita. Hän tietää, että me ollaan menetetty se Jumalan hyvyys ja kirkkaus. Me ollaan itsekkäitä, meissä on syntiä, meillä on vääriä motiiveja. Ei Jumala etsi meistä jotakin kaunista asiaa. Että hei, tuossa on vielä jäljellä tommonen kaunis luonteenpiirre, että sen takia minä haluan hänet pelastaa. Vaan Jumala haluaa pelastaa meidät rakkautensa vuoksi.
Ja Jumala ei etsi meistä jotakin kaunista, rakastettavaa, vaan Jumalan rakkaus tuo jotakin kaunista meihin. Tämä on vielä armollisempi ja hyvempi järjestys. Jumalan rakkaus saa jotakin hyvää meissä aikaiseksi. Jumalan rakkaus saa meissä ikään kuin sen kipinän, että me lähdetään elämään sitä Jumalan antamaa versiota omasta elämästä. Mäkin nuorena kaverina yritin itsemurhaa. Oli menettänyt kaiken toivon, oli hirveän masentunut. Mun versio oli elämästä se, että mä en koskaan tule elämään yli 20-vuotiaaksi. 20-vuotiaana sitten ainakaan yli 30-vuotiaaksi. Nyt mä oon yli 40. Mutta ajattelin, että Jumala oli eri versio. Hän oli versio pelastaa, vapauttaa, parantaa, antaa elämän, elämän tarkoitus. Hänellä on jokaiselle oma versio elämästä. Totuudenmukainen versio. Kuka sinä olet? Mitä ihmiset on sanoneet? Onko sinä joku villitsijä, profeetta? On se joku juoppo sieltä sivukylältä? On laitettu erilaisia leimoja. Mutta mitä Jumala sanoo? Kuka sinä olet? Mikä on se Jumalan versio? Se ratkaisee. Ja rukoon, että Jumala saisi tänään yliluonnollisesti kirkastaa hänen versiotaan. Ja me oltiin kesäkuussa nyt Ugandassa, vankilassa, niin se oli tämän mission paras tapahtuma mulle, kun päästiin Ugandan toiseksi suurimpaan vankilaan. Ajattelin 3000 vankia. Ja kun me mentiin sinne, niin ne briefasivat, että heitä on murhamiehiä, raiskaajia, huumekauppiaita. Niin kuin yhteiskunnan vähän niin kuin pohja sakkaa. Ja sitten on niin kuin vaikea löytää heille joku sanomaan, että he olivat niin kuin hukassa. Sieluvihollinen oli päässyt tuhoamaan heidän elämänsä, tuomaan oman versionsa heidän elämäänsä. Ja julistin siellä sanankohtaa, että jonka Kristus tekee vapaaksi, on todella vapaa. Jonka poika tekee vapaaksi, on todella vapaa. Ja yhtäkkiä näin, että se evankeliumi alkoi menemään läpi. Nuo kaverit, niin ne silmät kirkastu, ne alkoi oikein niin kuin imemään sitä sanaa. Sitten ne nousi niin kuin ylös ja taputti ja ne oli mukana ja kädet heilui. Mä että tämä on niin kuin herätystä. Ja kun päästiin alttarin kutsu hetkeen, niin noin 1000 vankia, 3000 oli käsi pystyssä rukoilemassa pelastusrukousta. Se on herätystä. Jumala toimi voimallisesti. Ja mikä tuossa tilanteessa puhututti mua on se, että nuo kaverit, jotka on saaneet kuulla sen vihollisen version omasta elämästään, yhtäkkiä he saivat kuulla, mikä on se Jumalan versio heidän elämästään. Nyt siellä oli 2 semmoista valkoihoista kaveria, 2 kolumbialaista. Ne oikein pisti silmään, että kaikki oli mustia kaverita, sitten 2 valkoihoista. Ja se yksi kolumbialainen tuli juttelemaan, että hei, sä puhut mun elämästä, että mulla on samanlaista. Mä yritin itsemurhaa nuorena, oli päihdeongelmia, ihan samanlaista kuin sulla oli, elämäni väärille poluille. Huumeet ja kaikki. Ja sitten ajattelin Kolumbiasta ruvennut diilaamaan kokainia Itä-Afrikkaan. Miten löytää keinot semmoiseen, mutta se kiinni. Se oli jäänyt siitä ja oli vankilassa. Mutta sitten siellä vankilassa tämä kaveri todisti, että mä olin niin kuin synnin vanki, mutta nyt mä oon vapaa. Mulla oli rauhattomuus sydämessä, mutta nyt mun sydämessä on rauha. Mulla ei ollut elämässä toivoa, mutta nyt mun elämässä on toivo. Hän oli saanut kuulla Jumalan version omaan elämäänsä. Ajattele. Ja mua niin Mä olin niin iloinen, kun mä ajattelin, kun mä näin sen kaverin, että vautsi, tässä on kolumbialainen huumedealeri, joka on tuonut kokainit sieltä Etelä-Amerikasta Afrikkaan. Nyt kun saadaan tommonen kaveri uskoo ja salakuljettamaan raamattuja, niin jokainen muslimi saa yhden raamatun, kun tuo kaveri tietää kaikki konstit, miten niitä salakuljettaa. Mutta ajattelin, että Jumalalla oli eri versio hänen elämänsä. Hän oli yrittänyt itsemurhaa, epätoivonen. Hän ei ole saanut koskaan mitään rakkautta. Ihmiset oli puhunut hänestä vaan pahaa, painaneet alas. Yhtäkkiä ugandalaisessa vankilassa, äärimmäisissä olosuhteissa, tuo mies oli vapaa. Tuo mies oli täynnä iloa, vankilassa vapaa, koska Jeesus tekee todella vapaaksi. Koska hän oli saanut löytää vastauksen siihen, kuka on Jeesus. Hän on se, joka tuli päästämään vangitut vapauteen. Hän on se, joka tuli antamaan iloöljyä masennuksen sijaan. Hän on se, joka auttaa ihmistä. Hän on se, joka tuli pelastamaan, ei tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan. Hän on se, jolla on kaikki voima. Hän on se, joka tekee ihmeitä. Hän on se, joka rakastaa meitä. Hän on se, joka ilmestyi silloin, kun oli kaikkein pimeintä, että me saataisiin toivo ja tulevaisuus. Että me voitaisiin elää tätä elämää. Hän tuli antamaan elämän jokaiselle. Toisen mahdollisuuden, uuden version. Ajatelkaa sitä, mikä tapahtui paratiisissa. Syntiin lankemus. Maailman suurin katastrofi. Yhtäkkiä kaikki oli pielessä. Ei mitään toivoa. Niin Jumala ilmestyi heti paikalle
sitä, hei, mulla on uusi versio, pelastuksen versio, kaikki tulee menee hyvin. Hän toi heti tulevaisuuden ja toivon, hän toi uuden version, että ei mitään hätää, mä haluan pelastaa teidät. Ja samaa Jumala tekee meille kaikille. Hän rakastaa meitä, hän haluaa pelastaa meidät, hän haluaa viedä meidät perille taivaan kotiin. Halleluja. Ajatellaan Abrahamia. Hän on hyvä esimerkki. Hän asui Irakissa, Irakin alueella 75-vuotiaana lapsettomana miehenä. Se oli yksi versio Abrahamista. Mutta Jumalan versio Abrahamista oli, tehdä hänestä kansojen isä. Tai Saara oli surumielinen vanha nainen ja ihmisillä oli sääli häntä. Mutta Jumalan versio Saarasta oli, että hänestä tulee kansakuntien äiti. Niin erilainen on Jumalan logiikka. Ja Joosefin veljen versio Joosefista oli, että hän on semmoinen hemmoteltu uneksia. Mutta ajattele, Jumalan versio Joosefista oli, että hän on kansakunnan pelastaja ja toisiksi tärkein mies maailmassa heti Faaraon jälkeen tai vaikutusvaltaisin. Se oli Jumalan versio Joosefista. Ja samalla lailla Jumala haluaa, että hän voisi auttaa ulos meistä sen oikean version, sen Jumalan antaman version, että me päästäisiin elämässä eteenpäin. Luukkaan evankeliumissa 8. luku. Muistatte kertomuksen verenvuotoa sairastavasta naisesta. Hän oli 12 vuotta sairastanut verenvuotosairautta. Jeesus kulki siellä väkijoukossa. Ja tuo nainen tuli sinne väkijoukkoon. Kaikki puski Jeesusta vastaan. Kaikki kosketteli Jeesusta. Ja sitten yhtäkkiä Jeesus kysyy tosi omituisen kysymyksen. Että kuka koski minua? Ja Pietari sanoi, että no hei, kaikkihan täällä koskee sinua, että me ollaan väkijoukossa, missä kaikki puskee sinua vastaan. Kaikki koskettelee sinua. Mutta Jeesus sanoi, että ei, joku koski minun, koska minä tunsin, että voimaa lähti minusta. Ja sitten tuo nainen arasti sanoi, että hei, se olin minä. Minä kosketin sinua. Ja Jeesus sanoi tuolle naiselle tällä tavalla, tyttäreni, mene rauhassa, uskosi on sinut parantanut. Mitä tässä oikein tapahtui? Ajattele, kaikki ihmiset puski Jeesusta vastaan, eikä kukaan heistä parantunut, ei Jeesuksesta lähtenyt voimaan. Mutta tuo naisen kohdalla Jeesuksesta lähti voimaa ja tuo nainen parantui. Ja ajattele, tuo nainen oli jostakin saanut kuulla, että hei, on olemassa Jeesus, joka parantaa sairaita. On olemassa Jeesus, joka saarnaa hyviä asioita. On olemassa Jeesus, joka paransi sen naapurin kaveri. Jotakin hän oli kuullut. Hänen sydämeensä syttyi usko siitä, että ehkä minun elämässäni voi olla joku uusi versio. Ehkä Jeesus voi tehdä jotakin minun elämässäni. Ja hän tuli Jeesuksen luokse uskossa. Hän kosketti Jeesusta uskossa ja voima lähti ja tuo nainen parani. No toiset, jotka kosketteli Jeesusta, eivät kokeneet mitään voimaa, eivät parantuneet, he eivät tehneet sitä uskossa. Se oli ero näiden muiden ihmisten ja tämän naisen välillä. Tuo nainen uskossa kosketti Jeesusta. Ja mitä tapahtui? Hän sai uuden identiteetin. Tämä naisen versio tai ihmisten versio tästä naisesta oli se, että hei, tuo on se nainen, joka sairastaa verenvuotosairautta. Tuo on se nainen, joka on sairas. Se oli hänen identiteettinsä. Mutta kun hän kohtasi Jeesuksen, Jeesus sanoi, että tytär, minun rakas tytär, mene rauhassa, uskosi on sinut parantanut. Hän saisi uuden identiteetin. Ja ajattele, kun me tulemme Jeesuksen luokse, hän todella antaa meille uuden identiteetin. Me olemme Jumalan lapsia, Jumalan tyttäriä, Jumalan poikia. Hän rakastaa meitä. Hän haluaa antaa meille uuden elämän, elämän tarkoituksen. Hän on se, joka antaa elämään sisällön. Hän on niin hyvä, rakastava. Ja ihan sama, minä sut on tunnettu. Ehkä jonkun identiteetti on se, että sä oot kylän pahin juoppo, epäonnistuja, tehnyt konkurssi, missä et ole onnistunut. Ihmiset on laittanut jonkun leiman sinun päällesi. Niin kuuntele tänään, mikä on Jeesuksen antama identiteetti sinun elämääsi. Mihin hän kutsuu sinua, mitä hän haluaa tehdä sinulle. Eikä me enää tunneta toisiamme sen vanhan lihan mukaan. Näin Raamattu sanoo vaan sen uuden luomuksen, sen mukaan, mitä Jumala on tekemässä. Ja se, mitä Jumala tekee, niin se on todella hyvää ja voimallista jokaisen kohdalla. Ja tänäänkin oikein sydämestäni halusin saarnata teille, että te saisitte ilmestyksen. Mä pumppaan ja toistelen tätä asiaa niin kauan, että varmasti jokainen on ymmärtänyt sen. Jotenkin, että
En mä halua täällä Salomosta jotenkin, mä oon oppi, mä oon niin kuin löytänyt tähän ratkaisun, tai jotenkin, että mä oon suuri Jumalan mies, joka on ymmärtänyt nämä asiat. Mä en ole mikään suuri Jumalan mies. Mä oon yhtä vajavainen pohjalaiskaveri, pohjalaismies, pohjalainen niin kuin tekin. Ja mulla on vaan suuri Jumala, joka on auttanut. Se sama Jumala, joka sulla on, eikö niin? Meillä on suuri Jumala. Meillä kaikilla on haasteita, ongelmia, mutta Jumala meitä auttaa. Ja kun tulin tänne Pohjanmaalle, niin sekin on muuten hauskaa, että ihmisillä on tosi kummallisia versioita pohjalaisista. Että ne on niin kuin tosi jäykkiä, ne ei puhu kenellekään, tosi ujoja. En mä ainakaan tunnista tämmöistä pohjalaisversioita. Kaikki pohjalaiset, jotka mä tunnen, niin nehän on maailman parhaita ihmisiä, oikein eläviä. Niillä on ihan niin kuin vääränlainen versio noilla Etelä-Suomen ihmisillä pohjalaisista. Mä ainakaan tunnista semmoista jäykkyyttä. Täällähän vasta niin kuin pyhähenki toimii seurakunnissa. Täällä ollaan totisia, janotaan Jumalaa, mennään eteenpäin. Uskotaan Raamatun sanaa. Tämä on oikein niin kuin Raamattu vyöhykettä. Tämä on Suomen parasta aluetta. Ja Jumalalla on hyvä versio pohjalaisista. Antanut herätyksen juuri näille alueille. Täältä on lähtenyt, Suomenkin herätys on lähtenyt monasti täältä. Ja vieläkin tulee lähteä. Varmasti Jumala haluaa antaa herätystä. Sitten Gideon on hyvä esimerkki. Kun Herran enkeli ilmestyi Gideonille ja Gideon oli siellä viinikuurnassa, piilossa, puimassa nisuja. Ja ajattele tätä tilannetta. Gideon oli pelokas. Hän oli piilossa. Oli yli semmoinen suuri vihollinen, jota vastaan ei voinut taistella. Ja kun Herran enkeli ilmestyy Gideonille, niin ensimmäiset sanat on tällaiset. Herra olkoon sinun kanssasi, sinä sotaurho. Ja kaveri, joka oli pelkuri, se oli ihmisten versio myös Gideonista. Hei, me kaikki pelätään tuota suurta vihollista. Mutta Jumalan versio oli sotaurho tässä tilanteessa. Ja Gideon vastasi tällä lailla, että hei, miten minä voin tehdä mitään, että minä olen heikoimmasta suvusta Manassessa ja minä itse olen kaikkein vähäisin isäni perheessä. Herra sanoi hänelle, minä olen sinun kanssasi ja sinä voitat midianilaiset niin kuin yhden ainoan miehen. Ja ajattele Gideonin taistelua, ajattele tätä tilannetta. Todellisuus oli se, että he olivat ahdistetussa tilanteessa. Kaveri oli tosi pelokas, hän oli se kaikkein vähäisin, vähän niin kuin suomalainen. Suomalainen sanoi, että hei, että minä olen kaikkein vähäisin. No, Gideonilla oli suomalainen itsetunto. Hän oli vaikeassa paikassa. Ja ajattelin, Jumala yhtäkkiä ilmestyi, että hei, sinä sotaurho, että sinun kauttasi minä vapautan Israelin. Ja ajattelin, miten vaikea Gideonilla oli hyväksyä tämä Jumalan versio hänen elämästään. Ja kiitos Jumalalle siitä, että Gideon uskalti lähteä sen Jumalan sanan mukaan liikenteeseen. Hän olisi voinut ajatella, että no ei, tuo on kyllä liian hurja versio. Tämä versio ei sovi mun mieleen. Minä en uskalla toteuttaa tämmöistä versiota. Syitä olisi löytynyt tosi paljon. Semmoista epäuskon syytä, että ei tule onnistumaan. Mutta hän uskoi, hän luotti, että se mitä Jumala sanoo, se toteutuu. Ja nyt, mitä Jumala puhuu sinun elämääsi? Mikä on Jumalan suunnitelma sinun elämääsi? Se tulee tapahtumaan, se tulee toteutumaan, koska Jumala takaa sen. Jumala on sinun kanssasi ja sinä voitat midianilaiset niin kuin yhden miehen, niin kuin Gideonkin teki, koska Herra on sinun kanssasi. Hän on tässä taistelussa sinun kanssasi. Hän auttaa sinut voittoon. Halleluja. Filippiläiskirje 4.13 sanoo tällä tavalla. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ja tämä on yksinkertainen Raamatun lause, että kaikki minä voin hänessä, Jeesuksessa, joka minua vahvistaa. Mutta tämä on niin helppo laittaa käytäntöön, koska monesti mä ajattelen, että tämä asia on mahdoton. Tämä ei tule onnistumaan, tätä mä en pysty tekemään. Ja me aletaan puhumaan tällä lailla ja käyttäytymään tällä lailla. Ja suomalainen luonne on oikein niin kuin hyvä esimerkki tästä, että en minä tiedä oikein, että miten tässä elämässä käy, että pelastunkohan minä ollenkaan, kun minä olen niin huono kristitty ja pystyykö Jeesus tämmöistä enää auttamaan. Minä olen kyllä niin epäonnistunut. Ja yhtäkkiä se puhe onkin, että epäuskoa, että en minä pysty mitään, ei tästä tule hyvä.
Ja silti Raamattu sanoo, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ja jos Jumalan sana sanoo tällä lailla, että kaikki minä voin hänessä, niin se tarkoittaa, että kaikki, hän on meidän kanssamme. Hän auttaa meitä elämään sen uuden version elämän meidän elämässämme. Hän auttaa joka askeleella. Hän on meidän kanssamme. Hän mahdollistaa tämän. Hän on hyvä. Ja tänäänkin valitaan tämä uskon näkökulma asioihin, että Jumala auttaa meidät voittoon. Jokaisessa haasteessa, jokaisessa taistelussa. Roomalaiskirjeessä sanotaan tällä lailla, että minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, ei enkelit, ei henkivallat, ei nykyiset eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, ei syvyys, ei mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Ajattele näitä vihollisen strategioita. Ehkä sinun menneisyytesi on pilannut sen version sinusta, mutta ei se voi erottaa sinua Jumalan rakkaudesta. Ei se, mitä on tulevaisuudessa, mitä on tulossa. Ei se, mitä on tapahtunut. Ei henkivaltojen voimat, ei mikään voi erottaa sinua Jumalan rakkaudesta, Jumalan suunnitelmasta, siitä versiosta, joka Jumalalla on sinun elämääsi. Ei ole olemassa semmoista voimaa, semmoista epäonnistumista, semmoista menneisyyttä, joka voisi meidät erottaa Jumalan suunnitelmasta, Jumalan rakkaudesta. Jos me tänään tullaan puhtaalla sydämellä etsien Jumalaa, janoten häntä, niin me ollaan heti niissä askelissa, joissa Jumala haluaa meidän olevan. Ja niissä askelissa tapahtuu voittoja, koska sana sanoo, että me kuljemme Kristuksen voittosaattuessa. Hän johdattaa meitä. Niin ei ole semmoista asiaa, joka voisi pilata sen, kuka sinä olet, kun sinä tulet Kristuksen luokse. Hän korjaa kaiken, hän tekee uutta. Jesajan kirjassakin sanotaan, että hei katso, minä luon uutta. Ehkä joku on mennyt rikki, ehkä jotakin on tapahtunut, mutta Herra luo uutta. Hän sanoo, että ettekö te sitä huomaa. Nyt se on jo niin kuin taimella. Jumala tekee uusia asioita, hän muuttaa meitä. Niin kuin korintolaiskirjeessä sanotaan, että Herran henki, ja kun me katselemme häntä niin kuin kuvastimesta, me muutumme hänen kuvan kaltaiseksi. Se paras versio tulee meistä esille. Ette usko, minkälaista alkumatkaa mä jo käymään avioliitossa, kun italialainen vaimo, ajattelee italianen temperamenttinen vaimo, ja sitten tosi jääräpäinen pohjalainen mies. Se on niin kuin tosi myrkyllinen resepti. Niin hirveellä kauheita riitoja ja vaikeuksia. Mä ajattelin, että aina tulee joku riita. Ja sitten yhtäkkiä huomasin, että hetkinen, tämä on niin kuin vaan sitä, että hänestä tulee se pahin versio ulos. Ja minusta tulee se pahin versio ulos. Että pitää olla vaan maltillinen. Ja rukoilla, että Jumalan pyhä henki auttaisi, että tulisi se paras versio ulos. Ja sitten se onkin tosi väkevää ja voimallista, kun tulee se paras versio ulos, että hei nyt mennään tuonne lähetysmatkalle pohjalaisella jääräpäisyydellä, italialaisella temperamentilla, haasteiden läpi, se on ihan valtavaa, kun tulee se paras versio ulos. Ja oikein rukoilen, että teidän perhe-elämässä, teidän avioliitto-elämässä Jumala saisi koskettaa nyt tässä kokouksessa, että tulisi se paras versio ulos. Se rakkaus, jonka Jumala on vuodattanut. Ja sitten alkaa tapahtumaan. Ja meistäkin saisi tulla se paras versio ulos. Katsotaan, että mäkin on tosi ujo ja niin kuin tosi hiljainen, enkä mä koskaan ajattele, että musta tulisi mikään julistaja. Mutta oikeastaan mä kyllä nautin tästä, kun saa innostua. Ja on niin kuin tosi hyvä, että kukaan ei ole kieltänyt, että voi innostua. Voi elää tätä elämää. Tämä on ihan mahtavaa. Ajatelkaa, Jumala tuo meidät ulos tietynlaista lukkotiloista vapauteen. Raamattu, se on missä Herran henki on, siellä on vapaus. Se on sitä uuden identiteetin elämää. Herran antama vapaus. Hän vapauttaa meidät todelliseen vapauteen kaikista peloista. Ja ajattele, se väärä identiteetti ja se väärä kuva, se muodostuu pelkojen kautta. Se versio meidän elämästä, että hei, on niin paljon pahuutta, nyt on Ukrainassa sota, sitä on täällä, on korona täällä ja kaiken maailman vaikeita asioita. Vihollinen käyttää kaikkea pahaa, että hän saisi meidät katsomaan näitä maailman ongelmia. Yhtäkkiä tämä versio, tämä elämän versio, me näyttää tosi surulliselta. Mutta Jumalalla on hyvä versio. Hän tuli antaa tulevaisuuden ja toivon. Esimerkiksi tämä verenvuotoa sairastava nainen. Opetus tässä kertomuksessa on se, että tämä on niin kuin taivaallista matematiikkaa. Että usko plus Jeesus on voimaa. Me tarvitaan hänen voimansa. Me ollaan heikkoja. Hän antaa voimaa. Usko plus Jeesus on voimaa.
Hyvin yksinkertainen, taivaallinen, matemaattinen yhtälö. Ja ajattele, miten Jumalan versio, niin se miten ihmeellinen se on, koska hän voi muuttaa yhtälöt. Nyt esimerkiksi tämä yhtälö, sinä plus sinun syntisi, on helvetti. Eikö niin? Mutta sinä plus sinun syntisi, plus se Jeesuksen työ, yhtälö muuttuu taivas. Hän antaa uuden version. Sinä, sinun tilanteesi on epätoivo. Mutta sinä plus sinun tilanteesi plus Jeesus on tulevaisuus ja toivo. Tämä on taivaallista matematiikkaa. Ja tämän mukaan meidän tulisi elää ja kuunnella, mikä on se Jumalan versio tilanteesta. Voi olla, että sinä plus sinun haasteesi on valtava jännitetila, valtavat pelkotilat. Ei tiedä, mitä on tapahtumassa. Ja tämä on sinun versiosi elämästä. Mutta sinä plus sinun haasteet plus Jeesus alkaa tapahtumaan aivan jotakin muuta. Hän vie asiat voittoon. Hän on siinä luvannut, että hän antaa meille tulevaisuuden, toivon, uuden elämän. Hän vapauttaa meidät. Hän antaa meille sen, mitä meidän sydämemme halajaa. Niin kuin Jeesus sanoi, että joka uskoo minun, hänen sisältään on juokseva elämän veden virrat. Hän tuli antaa yltäkylläisen elämän. Ei semmoista, missä niinku on koko ajan vaikeaa olla, vaan niinku nyt Pakistanissa niin on sielläkin haasteet. Pari kertaa sitten poliisi pidätti, mutta peru meidän tilaisuudet, oli aika jännä paikka. Ja nyt viime kerralla oli talibanit, 2 pussilastillista talibaneja, niin kyllä siinä niin alkoi vähän pelottaa. Ja sitten ei mitään hätää, että Jumalalla on oma versio, talibaneilla on oma versio, että Jumalan versio on se totuudellinen versio, että tässä ei ole mitään hätää. Että mä haluan kuolemattomia siihen asti, kun Jeesus sanoi, että hei, nyt on sun aika lähteä. Voi elää tämmöistä elämää, yltäkylläistä elämää Jeesuksessa. Kristuksessa. Hänellä on versio asioista. Hän puhuu totuutta. Miksi me aina tulisi epäillä Jumalaa? Jos Jumala puhuu jotakin, se tapahtuu! Koska Jumala ei ole valehtelija. Sielun vihollinen saatana on valehtelija. Hän on valheiden isä. Hän on se, joka puhuu sinulle, et tule onnistumaan, olet epäonnistuja, teit taas virheen ja hän on syyttäjä. Hän painaa sinua alas, hän tuo omaa versiotaan sinun elämääsi, mutta se on pelkkää valhetta. Jumala henki puhuu tänään, että hyvin tässä tulee käymään. Hänellä on suunnitelma, hänellä on oma suunnitelma, oma versio sinun elämääsi ja se tulee tapahtumaan. Ei epäillä Jumalaa. Vaan epäillään ennemmin niitä sielunvihollisen valheita, koska ne tulee pimeydestä. Jumala puhuu tänään tulevaisuutta ja toivoa. Evankeliumissa todella on tänään Jumalan voima. Jumala haluaa tehdä sanansa eläväksi. Hän haluaa siunata sinua. Hän haluaa auttaa sinua. Ja nyt hiljattain vaimo luki Raahabista. Muistatteko se Raahabin kertomuksen, kun Israelin kansa meni ottamaan haltuun sitä luvattua maata? Ja sitten hän meni vakoilemaan sitä Jerikoon, eikä he löytänyt mitään paikkaa, missä he voisivat olla turvassa. Ja tuo Raahab otti heidän porttotaloon. Hän aukasi oven porttotaloon. Ja ajattele Raahabin elämää. Mikä oli se versio hänen elämästään ihmisten mielestä, että hän oli täys luuseri, täys epäonnistuja. Mutta ajattele, Jumala näki tuon yhden naisen. Yhtäkkiä ovelle kolkutettiin. Ja aivan täys uusi versio tuli hänen elämäänsä. Tuli pelastus, koko perhekunta pelastui. Hänestä tuli osa Israelin kansaa. Hän oli paikka siellä kaupungissa. Ja ajattele, mitä se Raahab puhuu. Hän sanoi tällä, että mä tiedän, että Jumala tulee antamaan tämän kaupungin teidän haltuun. Hän oli etsinyt, Jumala oli ilmaissut oikean version totuudesta tälle naiselle. Uuden version. Tämä nainen oli kuunnellut ja se tapahtui. Hän sai täysin uuden elämän. Ja Raamattu on täynnä tätä. Haluan lukea tästä muutamia asioita. Tämä on tuttu lista, tämä löytyy netistä. Niin uskon sankareista. Ajattele, minkälaisia he olivat. Tämä sanotaan, että Noa oli juoppo, Abraham oli vanha, Iisak oli haaveilija, Jaakob oli valehtelija, Joosef oli hyväksikäytetty, Mooses änkytti, Gideon pelkäsi, Simson oli pitkät hiukset ja hän oli naisten kaataja, Rahab oli prostitoitu, Jeremia ja Timoteus olivat liian nuoria, Daavid oli avionrikkoja ja murhaaja. Ajattele ihmisten laittamaa versiota heistä, jos tämän mukaan vaan tunnettaisiin heidät. Mutta ajattele vaikka Noaa, noista voisi sanoa, että hän oli juoppo, mutta ei, hän oli vanhurskas, kansakunnan pelastaja,
hänen kauttaan tuli pelastus. Jumala pelasti vedenpaisumuksen kautta. Noa oli vanhuskas mies, jonka Jumala valitsi. Jumala näki jotakin erilaista. Jumala näki hänen versionsa näissä ihmisissä. Ja tätä mä yritän puhua meille kaikille. Että hei, on olemassa erilaista leimaa, joka on tullut sun elämään ihmisten kautta, asioiden kautta, epäonnistumisen kautta. Mutta se ei ole se versio, joka Jumalalla on. Hän näkee meidät Kristuksen kautta. Hän näkee meidät lunastettuina. Hän näkee meissä jo sen valmiin lopputuloksen. Me nähdään toisemme vaan keskeneräisenä. Mutta kun Jumala katsoo vaikka Vesaa, niin hän näkee, että vau, tästä kaverista tulee semmoinen uskonsankari, että oksat pois. Hän näkee jo sen valmiin lopputuloksen. Me ollaan vielä prosessissa, mutta Jumala näkee jokaisessa meissä sen valmiin lopputuloksen. Ja hän on voimallinen saattamaan aloittamansa työn päätökseen. Voi että kun Jumala antaisi mulle oikein kauniita hyviä sanoja, mä yrittäisin jotenkin teitä innostaa tähän asiaan, että hetkinen, tänäänkin kyse on siitä, että Pyhä Henki saisi ilmaista meille, kuka on Jeesus. Mikä on oikea versio Jeesuksesta? Mikä on oikea versio sinun elämästä? Mikä on oikea tilanne katsaus sinun elämästä? Ja silloin asiat alkaa tapahtumaan. Muistatteko sen Elian palvelijan, joka heräsi yhtenä aamuna sieltä kylältä, missä oli Elian kanssa. Ja yhtäkkiä se oli saarettu se alue, vihollisjoukot, valtavan suuret vihollisjoukot. Ja Elia ei pelännyt yhtään, mutta tämä palvelija pelkäsi valtavasti. Ja Elia rukoili tämän palvelijan puolesta, että Herra avaa tämän palvelijan silmät näkemään hengellinen todellisuus. Sinun versiosi tästä tilanteesta. Ja sen palvelijan silmät avautui ja pum, oli tuliset sotajoukot ja Herran sotajoukot siinä ympärillä oli paljon enemmän kuin vihollisia. Ja se oli Jumalan versio tästä tilanteesta. Ja auttakoon meitä Jumala tänä päivänä, että hän voisi Pyhän Hengen kautta antaa meille ilmestyksen, avata meidän sydämen silmät näkemään se todellisuus, jota hän puhuu, se mitä hän on tekemässä. Ja se on se totuus. Totuus ei ole aina sitä, mikä näkyy, mikä on näkyvää. Me ollaan monesti hyvin ahdistettuja ja sitten Jumala yhtäkkiä toimii ihmeellisesti. Hän sulkee ovia, hän avaa ovia ja me eletään ihmeellistä aikaa. Monin onnellinen, että saan elää 2023, kun on niin valtavasti kaikenlaisia ongelmia ja asioita, mutta myös herätystä. Ja Jumala toimii voimallisesti ja loppunäyttämö alkaa rakentumaan ja juuri me saadaan elää tätä mielenkiintoista. Tuosta aikaa. Hänellä on versio meidän elämäämme. Hän on suunniteltu, että tämä kaveri elää silloin ja silloin ja silloin. Ja nyt hän on valmiut, me eletään tätä aikaa. Meillä on tehtävä. Jumala antaa voiman meille tätä tehtävää varten. Hän vie kaiken päätöksen. Ja tänäänkin rukoilen, että sinun elämässäsi Jumalan suunnitelma saa toteutua 100-prosenttisesti. Se versio, joka hänellä on sinun elämääsi. Halleluja. Ja noustaan ylös ja rukoillaan. Halleluja. Parsera para quella para caiere. Kiitos taivaallinen Isä. Kiitos siitä, että Herra sinä olet henki ja sinä ilmaiset meille, kuka Jeesus on. Herra sinä osoitat meille pelastustien. Ja Herra, meidän sydämet on avoinna. Herra, kiitos siitä, että usko on syntynyt Jumalasta. Näin sana sanoo. Se on sinun antama lahja, jonka kautta me voimme vastaanottaa sinun todellisuutesi. Herra, kiitos siitä, että sinä puhut tänä päivänä, tässäkin hetkessä. Herra, me pyydämme anteeksi sitä, että Herra, sinusta on tullut monesti pieni meille. Se, kuka sinä olet, Jeesus, se ei ole selville meille, että onko se vain joku profeetta, onko se profeetta Jeremia, onko se jotakin pientä, mutta Herra, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Herra, sinä tulit pelastamaan tätä maailmaa. Sinä kuolit Golgatan ristillä, täytit kaiken meidän puolestamme, riisut sielun vihollisen kaikista aseista, että hän ei pysty häpeän kautta, pelon kautta, ikään kuin tuomaan omaa versiotaan meidän elämään. Kiitos, että tässä sinun versiossasi rakkaus tarkoittaa kaiken pelon. Herra, kiitos siitä, että sinä rakastat tätä ison kyrön portaa, jokaista, joka on tänään koolla. Herra, minä rukoilen, että tulisi
tulisi ilmestystä Pyhän Hengen kautta siitä, että mikä on nyt se sinun versiosi, minne tulee mennä, miten pitää mennä eteenpäin, Herra, mitä tulee tehdä. Sinä ilmaiset itsesi. Kiitos siitä, että tänä päivänä sinun henkesi sanoo tällä tavalla, niin kuin sanoo Gideonille, että sinä sotaurho. Sinä näet, Herra, sinun sotaurhojasi. Jokaisen sinä olet itse poiminut, pelastanut, kutsunut, Herra, olemaan osa pyhää papistoa. Sinä olet antanut uuden tehtävän, kääntänyt uuden sivun. Kiitos, Herra, että sinä viet aloittamasi työn päätökseen. Ja Herra, rukoilen, että nyt kaikki sieluvioisen valheet katkeavat tähän hetkeen. Herra, tee uusi versio jokaisen meidän elämään. Me ylistämme, Jeesus, sinua siitä, että jos joku on kipujen ja sairauden kahleissa, niin sinulla on voima antaa uusi versio. Jos joku on ahdistettu, menettänyt ikään kuin sen palvelupaikkansa, niin Jeesus, sinä voit kertoa, mikä on se paikka. Sinä voit osoittaa oikean paikan, että voi olla oikealla paikalla, oikeaan aikaan, tekemässä oikeita asioita. Kiitos, Herra, että sinä liikutat meitä eteenpäin sinun suunnitelmassasi. Kiitos, Herra, että siunaat jokaista. Shemara quella para sera caiere, pora para quella para sera caiere. Ja Jeesus rakas, rukoilen sitä, että sinä ottaisit pois sielun vihollisen version meidän elämästämme. Se kaikki kiroukset, kaikki pahan puhumisen, kaikki pahat sanat, alaspainamisen, kaiken epäonnistumisen, kaiken sen valheen, jota sielun vihollinen tuo. Me emme halua kuulla tätä versiota, vaan me haluamme kuulla sinulta taivaan isä, että mikä on meidän elämämme tarkoitus, kuka minä olen, mitä varten sinä olet meidät luonut. Kiitos, Herra, että sinä kirkastat nimeäsi tässä hetkessä. Sinä kirkastat sinun kutsuasi, sinä kirkastat sitä sinun versiota meidän elämässämme, sitä sinun kutsuasi ja elämää. Jeesus, sinä tulit antamaan elämän. Kiitos siitä, että nytkin elämän veden virrat, ne virtaavat, halleluja, ja ne luovat uutta elämää. Jeesus, rukoilen, että sinä vapauttaisit. On niin kahleerittuja ihmisiä. Koen oikein, että on monia ihmisiä tässä huoneessa, kenen edessä on suuri läpimurto. Sä ajattelet itse, että on tullut epäonnistuminen, on tullut umpikuja, on tullut harha-askel, on vaikea tilanne. Mutta Jumala on tuonut sut ikään kuin punaisen meren rantaan, uskon koetukseen siihen, että hänellä on tie. Hän on tuonut sut ikään kuin umpikujaan, mutta hän avaa tien, hän avaa meret yhä tänä päivänäkin. Hän on tullut antamaan tämän ihmeellisen elämän sinulle. Ei ole vielä, ei tule loppua. Hänellä on tie perille asti, hänellä on ihmeellinen tie. Hän tekee, mitä hän on luvannut. Hän vie aloittamansa työn päätökseen sinun kohdallasi. Koen, että täällä on monia henkilöitä, kenen päällä on suuri kutsu julistaa evankeliumia, olla osa sitä lähetyskäskyä niin, että sairaat paranevat, niin, että kuolleet herävät henki. Jumalalla on suuria kutsuja. Hän kutsuu tänä päivänäkin, että mene tässä voimassa. Sinun kanssasi, Herra, kaikki on mahdollista. Shemara quella para sera caiere. Ja Herra, paranna meitä kaikista tunnemaailman versioista. Tunnemaailman versiot vie aina pieleen. On monenlaisia tunnelukkoja, Herra, huono itsetuntoa. Jeesus, vapauta meidät näistä kaikista siteistä. Herra, me haluamme uskon kuuliaisuudessa kohdistaa katseemme sinun versioon. Me emme halua uskoa tunteitamme, vaan me haluamme uskoa Jumalan sanaa, halleluja. Sitä, mitä sinä sanot tänä päivänä, tapahtukoon se. Ja Herra, me huudamme sinun puoleesi. Herra, me huudamme herätystä. Me huudamme uutta alkua Suomeen ja Isokyrön, Herra. Sinulla on oma versio sanottavana asioihin. On niin paljon tuskaa ja kipua. Herra, ilmesty voimallisesti. Ja Herra, nosta tästä tilaisuudesta, Isokyröstä. Herra, uudistaa erilaisia kutsuja. Hänellä on suuria kutsuja tässä hetkessä. Herra, oikein muistuttaa sinua. Että muistatko, mitä minä puhuin sinulle? Muistatko sinä vielä, mitä minä puhuin sinulle? Ne olivat isoja asioita. Ne olivat
asioita liittyen sinun elämääsi. Ne oli sitä, mikä on minun versioni sinun elämästä. Ja ne tulee tapahtumaan. Ne tulee toteutumaan. Ole kärsivällinen. Minä liikutan asioita. Herra liikuttaa asioita. Hän siirtää esteet pois tieltä. Hän raivaa tien. Hän tekee tien. Hänellä on suunnitelma. Ja Jeesus Kristus, rukoilen, että jonkun sairaan elämään tulisi uusi versio tässä hetkessä. On se sitten masennusta, on se sitten kipua, sairautta. Niin Jeesus, sinulla on sana sanottavana. Anna uusi versio niille, jotka kärsivät, Herra. Rukoile Vesankin puolesta, Herra. Sen kipujen puolesta, mitä hän on kokenut. Herra, rukoilen uutta versiota hänen elämänsä, että hän saa kokea voimaa, voimaantumista, terveyttä, Herra. Että hän saa kokea, että Herra, sinulla on ikään kuin uusi sivu käännettynä hänen elämänsä. Herra, siunaa sillä tavalla, että sairaata paranee tässä hetkessä. Se on sairas kohta, laita kätesi sen sairaan paikan päälle ja rukoillaan, että Jumala koskettaisi. On se mitä tahansa kipua, mitä tahansa sairautta. Tutki elämääsi, mikä on sinun kipukohta, mikä estää sinua menemästä eteenpäin. Onko se niin kuin minulla huono itsetunteen, en minä osaa, niin Herra auttaa sen yli. Hän puhuu sinulle elämään, hänellä on suunnitelma. Ja ette usko, miten mun sydän särkyy tässä hetkessä, kun mä koen, että on valtavia kutsuja. Jumala on laittanut valtavia asioita tähän huoneeseen, näiden ihmisten elämiin, kun te vaan astutte siihen Jumalan antamaan versioon, asiat alkaa tapahtumaan. Halleluja! Jumala seisoo sanansa takana. Hän tuo uutta elämää. Hän avaa ovia. Hän sulkee ovia. Hän on täällä. Hän on suuri. Hän on parantajana. Hän on ylösnostajana. Hän auttaa sinua. Hän vahvistaa sinua. Hän on sinun kanssasi. Hän vie sinua eteenpäin. Hän johdattaa sinua. Ei ole mitään pelättävää. Kukaan ei voi erottaa sinua Jumalan rakkaudesta. Se mikä on mennyttä. Jätä menneisyys taakse. Älä pelkää tulevaa. Älä pelkää sieluvihollisen voimia. Jumala on sinun kanssasi. Hän nostaa sinua uuteen. Hän vie sinua uuteen. Uuteen elämään. Uuteen alkuun. Niin kuin sana sanoo, missä Herran henki on, siellä on vapaus. Hän vie meitä vapauteen. Hän todella vapauttaa ihmissydämen kaikista kahleista, kaikista peloista, kaikista riippuvaisuuksista. Hänellä on voima tehdä se. Hän antaa uuden version sinun elämääsi. Tämä versio on voimallinen versio. Tässä versiossa on palvelutehtävä. Sinä olet osa pyhää papistoa. Herra haluaa käyttää sinua. Hän varustaa sinua. Hän pukee sinua voimaan. Pyhän hengen voimaan. Herra, vuodata tässä hetkessä pyhän hengen voimaa valtavalla tavalla, Herra. Niin, että me saamme kokea, että voitelun voima, se murtaa ikeitä Jeesuksen.